Okei, moi. Jes, mä sain tänään niin 32 lahjaa. Okei, niin joo, jotain 32 lahjaa. Mitäs nää tuli? Mutta niin siis mua ärsyttää, kun mä en voi ottaa kaverit, koska mulla on kaverit täynnä tällä tyypillä, mä en voi ottaa tällaisen. Joo, mutta mä nyt kuvaan tällä käy tällaista videota, koska oikeesti mä oon joutunut odottaa, että mä pääsisin niinku kuvaa tätä. Mä saisin näitä. Joo, toisena, että se ottaa mulle videolla sitten jotain. Eli näitä 1 sivu, 2 sivu, 3 sivu, 4 sivu, 5 sivu. Okei, 5,5 sivua. Okei, ja aloitan tästä. Eli Jenni 896. Okei, kiitos. Ja tämä tässä. Sitten on Tanja 1000 eli Tanja 1000. Okei, kiitos. Toikin on kiva, mutta mä en tiedä, onko mulla tommonen. Mulla saattaa olla toi, mutta ei se haittaa. Tämä. Sitten Rihanna. En tiedä, mitä se sanotaan, mutta kuitenkin. Okei, kiitos. Hän on tässä. Sama henkilö taas. Kiitos. Ja kiitos. Okei, Soma sydän huutomerkki. Oikeesti kiitos. Tää on niinku mun mielestä ainakin rare. Tai ainakin se on rare. Okei, en mä tiedä, mutta oikeesti kiitos tosi paljon siitä. Mun pitää, tää vähän lagaa, niin tässä ei taas paljon lagaa, mutta kuitenkin mä haluan mennä nyt tonne, mä menen pois täältä, tuun takas ja jatketaan sitten. Okei, nyt me päästään jatkamaan. Eli Mihto 1. Kiitos noista hiuksista. Mulla on niinku eri värisiä noi hiukset, mutta tää on ihanaa, kun saa tommosia lisää samanvärisiä hiuksia kanssa. Noi on vielä ihanan väriset. Kiitos. Henkseleistä taas ihana kättä. Kiitos paidasta. Kiva paita. Mä näytin paljon. Mimito 1 on tässä. Joo. Sara Soffa 2. Okei. Tää hitsi. Tää hitsen Veronikalle tulee tommosen. Okei, moi. Mitkä vaatteet laitat mun elokuvassa? Päätässä. Jokin oli nyt. Henry. Okei. Kiitos. Okei. Janina 0. Mä voin. Toi sama taas. Toi
Rore. Siis oikeesti kiitos. Mulla on niitä 2. Mutta okei, niin okei. Emmi, Miukumauku, moi, YKK. Niin toi 0 se. Niin mä oon syntynyt silloin. Eli mä oon syntynyt 7.7.2007. Joo. Kiitos. Tarvinkin paitoja ja nyt mulle niinku sataa taivaalta näitä paitoja. Okei. Okei, kiitos. Kiitos! Miksi mä aina lainan noin? Miksi mä menen aina... Joo, sori, tää on vähän tämmöstä Ansku 0006. Kiitos. Kenkiäkin mä tarvin. Kenkiä. Okei. Oliko mä tän muuten? En mä tiedä. Laitaks mä kyllä? Aivan semmoista. On kuitenkin tuhki sydän. Kiitos. Kiva. Kiitos. Ja nyt tää nyt menee tonne silloin. Okei. Kalle 122. Kiitos. Leiliina. Kiitos. Aivan ihanaa. Mä en tiedä, miten sä raskit antaa oikeesti tommosen, koska tää olisi aivan ihanaa. Rockstar 04. Oikeesti oranssi. Mitä on oranssissa? Oh my god. Oh my god. Mä rakastan oranssia. Oranssi on mun lempiväri. Mä rakastan. Au. Joo. Joten kiitos todella paljon. Tuikkutyttö. 7. Oi, kiitos. Mä pyrin hampaista. Merci. Okei, nyt lopetan. Okei, hearts and throats. Ihanaa tatuointeja. Taas Messi. Ihana tukka. Mä en tiedä, miten te raskit oikeesti antaa näin ihania juttuja. Jos se on varmaan tuttu sana kaikille, kamut täynnä. Okay. Tänne niin, best 599. Taas toi on oikeastaan ihana toi takki. Mä en tiedä, miten säkin raskit antaa tommosen asian. Vyöpainosta vasemmalla olevaa nappia P. What? Okei. Okei, Oona. Oona Väyne. Okei, sori, mä en osaa sanoa noita. Kiitos, mulla on tommonen, mut ihan semmoinen. Ei saa laittaa. Kiitos. Kiitos. Ding. Mä tykkään oikeesti noista housuista, koska ne on niinku silleen, että ne näyttää farkuilta. Tai mä rakastan farkkuja yli kaiken, joten mä tuun käyttää noita. Olin pieni silleen, että en koskaan tuu käyttää farkkuja, koska mä rakastan vanhaa meitä ja sukkahousuja. Mä en käytä koskaan farkkuja, enkä mitään semmosia hömpötyksiä. Ja vuosia vanhemmaksi mä niin kun alan käyttää farkkuja, kun se on on ihanat. Mut tietynlaiset farkut on ihanat, jotka on rumat. Se on se, missä mä tykkään. Ihanaa. Miksi ne raskit on tonne ihania juttuja? Noikin on ihanat kengät, oikeesti. Eikin tarvii antaa. Te voitte antaa vaan pelkkää kakkaa mulle. Joo, eikä. Okei, mä nyt otan hypytyksen. Näytän tyypit. Se on hyvä loppu kaiken. Ei oo enää vappu, mutta aivan sama, kiitos silti. Huomenna luokkaretkellä.
meille ruokaa. Voiko joku tuoda? Okei, ei voi. Apua. Mä otan silleen, että ne tekee sen, niinku sen anin loppuun ja sitten vaan. Tuolla ei oikein ollut mitään. Toikin kuvaa. Okei. Tuo aina ja vielä tämä. Siis se 13 N-vara. Kiitos. Mä en tajua kyllä miksi toi näyttänyt pieneltä, mutta joo. Kiitos silti. Toi on ihana kans. Kiitos tosta Mikosta. Tää vähän noussut. Okei. Ihana tukka, se on mun toikalta. Jotkut jutut on mun toikalta, mutta mä en tiedä niin kovin, että mikä. Peppi 200. Olipa Peppi 2000. Tui. Hiivit. Okei. Laku 12. Okei. Jee! Tykkään tostakin paidasta. Viestikirja on melkein tyhjää. No mä voin lähteä sinne spämmimään ihan kuule vaan. Lavdiin. Kiitos. Ja mulla ei aina huomattavasti aikaa, niin mä aion vielä pukea sitten. Ja kiitos. Mulla on tommonenkin. Kaikilla varmaan on. Apua. Okei. Tässä on näitä tyyppejä nyt. Ups. Tässä on tää Claudisuusi. Se päivä alkaa. Joo, kiitos näistä lahjuista. Olen tyytyväinen. Ja nyt mä puen. Ja mä puen nyt. Eli okei. Eli alta on tukasta. Tää tukka on kiva, mutta mä laitan se nyt. Mitä? Kuvaatko? Joo, kuvaani. Jinipa tyypillä. Joo, mä kuvaan tältä tosi. Eli okei, mä laitan tämän, joko tämän. Katsotaan, jos tää menee. Aha, asuun. Okei, tämä. Tämä on kans. Missä se yksi paita on, jonka mä äsken riisuin? Minne se on nyt kadonnut? Apua, sitä ei ole olemassa. Tai sit mä voin sokea. En tiedä missä se on. En huomattavasti ole sokea. Tai mä oon sokea, koska mä oon oikeesti sokea. En mä oon oikeesti sokea, vaan mä oon silleen kirjaimellisesti sokea. Oikeesti, oliko se tämä vai? Mikä se tämä oli? Mikä se oli? Aivan. Onks mulla laita? Ei mä olemme. Siis missä se nyt on?
paita on aivan